No, otetaan nämä alkuspiikit uudestaan. Aloitti koirahaukun tuossa kesken kaiken, niin en edes muista mitä enää sanoin. Tosiaan pystykorvan kanssa nyt linnun pyynnissä ja Hertta on hakemassa. Katsotaan. Saataisiko tänään vähän lintutilanteita sille. Nyt tekisi yksi kunnon haukku kyllä ihan poikaa. Että. Niin, ja sitten yritän taas vähän aktivoitua tuossa videon tekemisessä ja yritän saada aina jonkinnäköisiä videoita tehtyä. Siinähän se näköjään koirakin kävi kahtomassa isäntä. Joo. Niin, ja sitten vielä vaihoin ton kanavan nimeen. Ehkä keksin niinku semmoisen hyvän nimen. Se eka nimi oli semmonen ensimmäinen vaan mikä tulee mieleen, mutta Pystykorvamies on nyt kanavan nimi. Sillä mennään nyt tästä eteenpäin sitten. Ehkä kuvastaa eniten näitä minua tuo. Ja ehkä kanavan sisältöäkin, että nuo pystykorvat on aika isossa roolissa varmasti näillä videoilla. Siellä se on. Mutta myö jatketaan lenkkiä ja katsotaan mitä saadaan tänään aikaiseksi. Tai siis koirassa. No niin, nyt on kävelty kohta 2 tuntia ja ei ristin sielua, ei niinku minkään näköistä oikein. Muutama pyy on tuossa ollut, mutta siinä on lintutilanteet ja kaikki. Nyt käännyttiin tässä ympäri ja lähdetään kävele kotia kohti. Tai vaihtaa sitten koiran ja käydä jossakin eri alueella sitten iltapäivästä. Mutta onhan tässä vielä kotiin matkaan, jos tuosta yksi lintu vielä löytyisi. Yksi mehtoni olisi hieno. Mutta katsotaan. No niin, kävin tuossa kotona pyörähtämässä, vei toisen koiran tarhaan ja otin toisen auton kyytiin ja vähän makkaraa ja evästä mukaan. Nyt tässä ekana kodalla paistetaan pikku makkarat tossa ja sit käydään iltapäivästä heittää vielä yksi lenkki tossa koiran kanssa. Katsotaan, löydetäänkö vanhuksen kanssa jotakin vielä tuolta. Toivottavasti. Ei kai syy vähän makkarat ja sit lähdetään. Heippa! Tuoppa tänne. Nepä, odota. Ai et, nyt palkittiin kyllä vanhaa koiraa kyllä mukavasti. Puusta löytöjä. Komia koppelo. He, irti. Nelli, irti. Hop, irti. Ai. Komia koppelo. No. Hyvä. Vielä vanhoilla päivillä sait metoa. Puusta löytyi. Oh. Kyllä. Olin niin lähellä tossa. Koira teki mahdottoman pitkän hakulenki ekana ja sitten ihan sitten palasi siitä hakulenkiltä ja 50 metriä minusta niin löyti puusta tän koppelon.
Ihme ettei lähtenyt karkuun. Sitten pääsin hiippailemaan siihen ehkä 30 metrin päähän ja sitten se lähti kuusen oksalta lentoon ja lenti minun yli ja siihen lentoon tarjosi sitä ja oli sille, että ei vitsi, että ei voinut käydä sille, että ammui ohi ihan huippupaikalta. Näytti, että ei ole mitään vaikutusta ja lähdettiin sitten tänne kulkemaan tähän suuntaan, mihinkä se lenti, niin ehkä 100 metriä ampumapaikalta. Niin koira löysi maasta sitten onneksi. Hyvä. Yeah. No niin, nyt on kotia saavuttu ja otetaan tähän vähän loppuspiikit. Elikkä tuolle vanhemmalle koiralle pääsin koppeloa ampumaan. Ihan hyvistä töistäni. Se oli vaan se, niin läheltä löyti se koppelo. Ei varmaan ollut kuin minun 50 metriä matkaa. Niin läheltä löyti ja päätin sitten, että en laita nyt kameraa ollenkaan ohtaa. Se oli tuossa taskussa ja eteen rupea sitä värkkäämään. Ettei vaan karkotu lintuja. Pääsin 20 metriä lähemmäksi ja sitten koppelo otti siivet alle ja lenti siitä minun pää yli. Ja silloin mä päätin, että nyt on pakko ampua ja ammuin sitten sitä koppeloa. Ihan niin kuin ei olisi osunut. 2 kertaa laukasi. Kyllä se koira onneksi sitten sieltä melkein 100 metrin päästä sitten löyti, että maasta niin saatiin talteeseen. Se saattoi nyt olla vanhalle koiralle on ihan viimeisiä lintuja nyt, että katsotaan jääkö se viimeiseksi tuo koppelo vai vieläkö sille saatas niitä. Hei, laittakaa kanava tilaukseen ja tykkäilkää videosta ja koitetaan pystykorvajahtia vähän kuvata tässä syksyn mittaan lisää. Joo, minä ruppeen lintua laittamaan lihoiksi ja tekemään seuraavia jahtisuunnitelmia. Ensi video. Moro!